Sintti on just tullut tallille. Kauhean värinä päivä. Ja hirveet. Elämä loppuu. Näyttää kyllä enemmän sitä, että sinä otti. Se vaan tarisee samalla. Me tultiin just tänne tallille. Mulla alkaa puolen tunnin päästä tunti, joten täytyisi varmaan lähteä tuonne tallille. Skapi, hurry up. Se kävelee noin. Varo. Mulla tää kylmä. Miksi mun tekee meille sellaista pippua? Se on niin sellainen. Parka. Se ihan olo sitä. Se nyt vaan kävelee tuolla. Nonni. Ollaanko heppatallilla? Tästä ei läpikulkua tästä. Niin tästä ovesta. Mennään. That's the limit. True. Biisit on ollut aina ihan parhaita ja ensikä yli, mutta se on kehittynyt koko ajan, koska siis sen ääni on kehittynyt ja niinku muutenkin, niin kyllähän se musiikki kehittyy, että se on aina ollut niinku parasta, niin jos sen ääni kehittyy, niin totta kai se tulee vaan parempaa ja se musiikki kehittyy. Daa. Erinomainen puheenvuoro. Apua! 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 Mikä juttu tää on? En mä tajuu. Kato hevosta. Pienet askeleet, Elina. Pienet, nopeet. Semmosia teräviä pikkuhyppyjä. Noin. Joo. Hyvä. Aseta, taivuta. Sä haluat nähdä sen oikean posken yhtä paljon kuin sä näit vasemman posken. Noin. Hyvä. Sitten jää siihen päätyympyrälle. Niin. Oho. Hieno tamma.